Moi, ja tässä videossa mä näytän, että miten saa toi ihme Shiny Shaftin valti auki. Ekaksi teidän pitää ländätä tänne. Ekaksi teidän pitää ländää, ainakin mä tein ekaksi sille toho, reilin viereen, tai mikä toi onkaan. Tästähän nyt ei paljon edes muita. Sitten hankitte yhden aseen, ainakin mä teen aina silleen. Noin. Kun teillä on se, te avaatte tän. Sitten menette tää reiliä pitkin, no niin. Sitten feijata. Näin, no niin. Tuo on mahtavaa. Sitten menette tästä tänne. Te avaatte tän toisen. Näin. Ja menette tänne. Avaatte tän. Ja sitten menette tänne. Ja sitten teette näin, niin sun tiimetti ei voi päästä tänne. Siis te otatte vaan tätä loot. Niin ja joo. Heppa.